If I was a jury member, I would vote for the UK. Haha. No, 0 points. Ben. Well, hello, British people. Delightful afternoon tea. Hi, Scottish people. And hello, Popul Cymraeg. Welsh people, yeah. So, this reaction will be in Finnish. Enjoy. And welcome. Britit. Kulttuurin maa, mutta ei Euroviisuissa. Sam Ryder meinas kääntää takin, mutta ehkä siihen se menestys vähän jäi, kun toi mei oli viime vuonna vähän sitten floppi, mutta olihan se ihan hauska ja voimattavakin biisi, mutta muuten kyllä ne kulta-ajat siellä 1900-luvulla on. Mutta katsotaan, jos Oli Alexander kääntäistään. Hän on satoja miljoonien striimien artisti ja tälleen, niin ehkä tämä tapahtuu. Biisillä Dizzy oli Alexander. Let's go now. Joulukelloja. Jingle bells. There's a place where bing bing. Make it a circle redefined. You know the way, so take me there. Won't you make me Amin. Laadukas musavideo. Taas kerran. Mut biisinä ei lähde vielä ainakaan. Hyppy. Puutarha. Hienot lavastajat kyllä. Budjetti kohdallaan. Round and round. Okay, spoken word British. All right, as it's only. Well, unfortunately, I can't say bloody brilliant right now. Sorry, UK. Siis kiva poppiralatus sinänsä ja karismaattinen tyyppi, mutta ei lähe samalla tavalla kuin hänen esimerkiksi se King-biisi yhtyästä Years and Years. Joo, sorry, UK, että nyt se taisi olla vähän arvinaista herkkuus ja Sam Ryder, että ehkä tämä radiopoppi huonosti pärjääminen sen linja valitettavasti jatkuu, mikä... Olisi kiva, että loppuisi jostain kohtaa, mutta käsi tämmöisillä ei lopu. Toivoisin, että UK lähtäisi, ottaisi jonkun oikeasti ison riskin ja jotain vaikka, niillä on niin paljon uniikkeja artisteja, jotain vaikka elektronisempaa tai jotain jopa folk-elementtejä, sekin olisi hauska. Nyt nämä on aika samanlaista. Tusina poppia ollut viime vuodet, niin ei ole mulle, mutta näen, että tästä jotkut nauttii ja täällä löytyy radiokuunteluita. Tulee varmasti olemaan aika monen hitti monissa maissa. Good luck! Ja nähdään seuraavassa biiseissä. Have a jolly day and goodbye!